Okei. Aukko pois. Tossa mulla on. Se tässä nyt jotenkin ylistyä. Pitääkö sun Topi ottaa niskastakin helpommin? Se on voi vaikea nostaa sun. No tuo nostaa, kun mä annan lääkkeitä ja annan veden. Kaikki voi yhtä aikaa tehdä. No. No, otan perkeleessä ja sitten reikää käytiin tuohon vielä. Riku, anna sää sieltä. Riku! Anna sää sieltä. Sitten kaikki roikkujassa on satana henkilöitä. Tossa. Mistä sitä lähtee? Tää on sellainen hyvä pyydettä. Niin mä hyvä systeemi keksin. Ota sitä kädelle mättää suuhun. Vesi menee. Tossa on vanhaa. Paperit on tässä. Tää on tällainen suomalainen sairaanhoito. Nää vilahtelee nää kaverit. Niin siitä. Olipa hempeä äänyt. Tänä näin vähän. Suakin mä laitan. No. Ei nyt se siitä voi. Siitä täytyy. Nyt ei. Otis tuolla toisia? Häh? Vettä päälle ja... No, otis se kunnolla, se et sä vedä sitä. Se pitää kädellä. Anna sä häkkiä. Mulla on tässä paksut kädet perkele. Sitten kato vettä päälle. Okei. Ei se ottanut vielä ottia. Ottiko ykö? Nyt. Ja nyt se on siellä syrjässä. Anna se vesi sille. Mä tiedän. No ei me laitetaan niin siellä. Tää saatana suomalainen filosofian tohtori on hoitanut asiat noin kaikille. Nyt vähän vettä. Ei oo ottua löylöity, kun vittu on toinenkin vittu ja sitten... No, menikö se nyt korviin vai mihin meni? Onko se koukku suussa? No sit vettä vaan. Saatana kato. Nyt kuinka mulla siitä.